Morjesta taas. Tänään ollaan taas täällä meikäläisen nurkkauksessa ja tehdään kyyhkyn kuorikuvista vähän variksen näköisiä enemmän. Että ne oli mulla käytös tuossa joku aika sitten, nuo kyyhkyn kuorikuvat. Ja mä maalasin ne viime kerralla pelkällä mattamustalla, kyllä nekin toimii, saa vähän niin kuin naakan näköiseksi, mutta nyt mä ajattelin kokeilla vähän tällaisen variskaaven näköiseksi tehdä tuon yhden satsin. Ja viime kertaa asia kuitenkin on jo maali lähtenyt, mutta tällaisia kyllä näin nyt kaukaa voi naakalta enemmän näyttää, mutta tehdään näistä huomisaamuksi otolliset pelit. Joo, täältä nyt näyttää ensimmäinen maalikerros ja kyllä nuo ehkä voisi jopa variksen kuvilta kaaveilta ruveta näyttämään. Usvatus tänne! Joo. Kyllä vaan. Harmittaa, kun tuolla muuten olisi ollut mahdollista jo huomenna mennä uuden pyssyn kanssa variksijahtiin, mutta kun se on vasta tulon päällä Italiasta. Mä tilasin sen Francia Affinity 3 Elite Bronze -mallia. Se ei ole vielä Suomeen saapunut. Mutta eikä se odotus palakita. Eiköhän tää on näillä hyvä ja näillä saadaan huomenna tuota variksi. Kyllä vain. Komea päivä tänään muuten ollut, että aika aurinkoinen päivä, lämmin oli tuossa päivällä, mutta nyt on sitten tosiaan ehtoota kohdet taas ruvennut keli vähän viilenemään ja aamulla on luvattu pakkaasta joku muutama astet. Tällä hetkellä -2. Mut ei siinä mitään. Mä vähän usvatan, valmistelen tässä huomista ja chillaan. Lataan akkuja ja akkuja sun muita kameroita valmiiksi. Nyt tuloa naakkoja. Naakkoja tuloa tuolta sumusesta. Tää on tosi kova sumu tänään. Varismettälle tuli lämpötila-asteita varmaan 4 nyt tällä hetkellä ja hyvältä näyttää. Tuossa kun mä noita kaaveita pistin, niin siinä vaiheessa jo varikset kovasti huuti, jotta 5:30 aikaan, että aikaa sinnekin on liikkeellä. Katsotaan saadaanko tänään mitä. Aloitetaan pillittäminen ja ihmetellä. Sieltä tuli aamun ensimmäinen varis. Laitetaan malka noutoon.
Nouda. Tän. Nouda. Tänne. Tänne. Nouda. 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 Tänne. Ensimmäinen nouto meni perseelleen, se ei luovuttanut istualtaansa. Kehnosti haki tuo, mutta odotellaan lisää ja toivotaan, että olisi parempia noutoja. Sieltä toi. Sieltä toin. Istu. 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 Nouda. Tänne. Nouda. Tänne. Tänne, tänne. Hyvä. Tänne, tänne. Tänne. Nouda. Nouda! Noutu numero 2 päin helvetti. Mikä nymmättää? Herkkupalojakin mulla on malkalla. Se tuotu on kyllä tuo variksen, mutta ei se sylkää se sen maahan ennenaikaisesti. Ei todellakaan hyvä juttu. Mutta reeniä, reeniä. Toivotetaan Instagramin seuraajillekin hyvät huomenet. Hyvää huomenta. Täällä ollaan Varis ja Haris ja keli on komia. Ei tuule yhtään ja lämmintä kuin 4 astetta. Täällä on mukava olla. Tilanteitakin on tullut jo, että 2 varista on tullut ja 2 tilannetta. Malkan noudata ei ole vaan onnistunut nyt. En tiedä mikä on, mutta se on mennyt noudettavalla variksen työ. Jäänyt haistelemaan sitä liika kauaksi aikaa. Sitten se on tuonut sen kyllä, mutta sylkäässyt jalkojen eteen. Kun se pitäis istualtansa luovuttaa. Mut. Odotellaan ja toivotaan lisää tilanteita, niin saa koirakin oppia. Näin. Melkein tuplat, mutta yksi siitä tuli kumminkin. Melkein tuplat, mutta yksi siitä tuli kumminkin. Nouda. Tänne. Tänne! Hyvä, hyvä! Tuo! Hyvä! Tänne! Nouda! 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 Irti! Hyvä! No joo, tuo nouto meni vähän paremmin, mutta ei vieläkään hyvin. 3 varista on alhaalla. Tuiskohan lisää. Tää on kyllä mukavaa, kun tuota tässä houkuttelupyynnissä näkyy sen oman onnistumisen tuloksen sitten. Niin kuin nytkin, että kaaveet mulla on tuossa edessä ja 20 metrin päässä mulla on tää kytteyskoju ja
sitten mä käytän tätä Samneytin FT3. On kyllä toiminut hienosti tämä yhdistelmä ainakin. En tiedä kuinka huuhkaaja voisi kans toimia nyt tähän aikaan. Ja nyt on ollut kauan hiljaista. Malkakela turhautuu. Taitaa olla niin, jotta tältä päivältä varisjahdit ohi. Rupiaa ilmakin viilenemään. Sormet on aivan jääs. Aamulla ei ollut mikään. Jännä, kun rupiaa näin päivää kohden vasta pakkaanen kiristymään. Juodaan nyt kahvit ja sen verran ollaan. Ja sitten mä rupian noita kuvia ottamaan pois. Tehdä lähtöä pikkuhiljaa. Niin. En tiedä huomisesta tuunko kokeilemaan. Tuota. Joo, todennäköisesti tän maalis-huhtikuun vaihteessa saadaan uusi pyssy, se Franssin Elite 3 Bronze-malli. Odotan kyllä innolla sitä, jotta päästään todennäköisesti uudella haulikolla vielä kevään varisjahtiinkin. Ja jänisjakso on edelleen työn alla ja muutama muukin pätkä on edelleen työn alla. En ole kerinnyt yhtään olla eri tuontikoneen ääressä, jotta on ollut niin paljon töitä ja kaikkea muuta. Niin ei sitä aina kerkiä. Hyvä, kun nyt mettälle jouti lähtiä. Kiitos, kun pysyit ja olit taas mukana. Ja jatketaan nyt kevättä eteenpäin ainakin näillä kevään varisjaharilla. Katsotaan päivä kerrallaan. Kiitos.